Auto on pakattu. 30 astet luvattu. Pitää olla kiitollinen, että omistaa auton. Pääsee biitsille tämmösen päivänä. Ja että ylipäätänsä pääsee vapaapäivänä. Vapaapäivänä jonnekin relaamaan, että on vapaapäivä. Ylipäätänsä, ettei tarvi huhkia joka päivää viikosta. Vaikka ruoka saa ja tee. Voitte ajattaa se. Sille tulee kylmälaskua, mutta ei ne laittu. Mikä sulla löytyy se ylälukko? Tuolla on pilviä päivä pilalla. Hei, se eikä se ylälukko auki. Ei oo. Ei voikin. Ei oo. Ei oo. Ei. Nyt siitä. Lähdetään tonne. Mä otin ton takin varmaan. Haikkaamaan. Ei oo pitkä matka rantaa, mut. Toivottavasti sille ketään. Se on kuulemma semmonen testi, että... Toivottavasti sille ketään. Toivottavasti sille ketään. Toivottavasti sille ketään. Sit kun mä luitan Eurojackpotissa, niin mä ostan tän koko paskaa. Yes. Yes, yes, spotti. Clean spot. Clean spot. Nobody's here. Our place. Yes. No niin. Tähän tultiin. Mennään testaamaan. Missä on pumpulitto? Kuvaussyistä pikkuhaukia ammuttiin. Tää kamera petti taas jälleen kerran. Tai sen akku petti. Ja Kiina kamera. Mitä tää vilkuttaa? Tää vilkuttaa tää kamera tää ihan sekaan. Tää kamera akku loppu vaihteeksi taas kerran. Tää on ladattu ihan hulluna. Sitten jadon Kiina kamera. Kiina halpis Kiina kamera. Joo, on toikin joku Kiina kamera, mut joo. Ei sitten vielä suojelusenkeli tuli paikalle ja pelasti meidät. Meillä oli auto on jäänyt valot päälle tai mulla. Mä nojailin siellä jotenkin silleen ihmeellisesti, otin niitä karkkeja sieltä. Niin...
valot päällä, mut joku kiva ihminen vaan, joka tässä on käveli, niin tuli sanoa, että teillä on muuten autos valot päällä. Noin kävi juoksenkin. Tiedätkö mitä mä tajusin? Tämmönen pikkuhauki tuli tuolta. Seuraavana mun mä. Ja Rampo, seuraavassa löytyy. Nyt se meni pilalle. Tästä ei paista enää. Aurinko menee pilveen. Päivä olisi vielä jäljellä. Kaikki meni pilalle. No niin. Nyt mä analysoin noita venäläisiä videoita ja aika tärinää ei tullut paljon matskuun, mut pienet selitykset, pikkuhauki ammuttiin pelkästään kuvaussyistä ja joo, kyllä sitten nyt jotain selvää saa, mitä siellä tapahtuu. Hellettä piisaa vielä ja Jodalle vieläkin erikoiskiitos, että jaksoi ja sai tallennettua kaikesta huolimatta ne laukaukset, tärkeät laukaukset. Niin ja tietysti kiitähän mä vaimoa siitä, että se kerrankin taas se uhrasi semmoisen hiekkarantapäivän ja lähti ja teki meille eväät ja lähti sinne metsärannalle.